niin, tuupittaret ja tuupilaiset ja muutkin YouTubessa pyöriskelevät hemmot ja heebot. Tällä kertaa nyt Artsy aloittaakin ihan uuden osion kanavallansa, Manga Artsy. Ja ensimmäisen osan laitamme upouden Pokemon Adventures Red, Blue and Green mangan. Eli periaatteessa tää idea nyt on se, että otan vaan jotain mangakirjoja, mitä mulla on. Niitä kyllä löytyy muutama tämän lisäksi, ja tuolla nyt on Biohazardia ja jossain on Dragon Ballit. Ei tietenkään ihan jokaista kirjaa, mutta no se selviää jonain päivänä, jos niitäkin saa muutakin. Mutta anyway, ihan nyt vaan ekaksi vaan Pokemonia. Eli tää sarja on joskus Japanissa alun perin 97 lähtöisin. Ja johan mun käsi tärisee. Hetkinen. Mennäänpäs tälleen. Tää taitaa olla myös yksi varhaisimmista nyt tälleen Suomesta tehdystä Pokemon Adventures arvioista, että hupsista. Kuten näkyykin, tarina on Hidenori Kusakan ja taiteessa on Mato, vai Mato. Silleen se varmaan lausutaan. Että periaatteessa tää on just semmoista, sanotaan, että tää on paras Pokemon manga ikinä. Onhan niitä muitakin ollut, mutta useimmiten tää on mangasari, ja mikä alkoi just ihan hiljattain, tulee tuolta Pauna Media Groupilta, että propsit heille. Vihdoinkin tuovat tämän kauan odotetun Pokemon mangasarjan Suomeenkin. Kiitti vaan heille siellä Paunalla. Elikkä kuten jo näittekin, että 14 lukua, eli periaatteessa tää nyt on, sanotaan, että aiotaan hankkia vihdoinkin nämä kaikki kirjat Suomeenkin, että tämäkin nyt on ensimmäinen niistä tästä Red, Blue ja Green saakasta, tai chapterista siis. Seuraavaan kuuluu myös sitten Yellow, Gold, Silver, Crystal, Ruby, Sapphire, Emerald ja sitä eteenpäin periaatteessa perustua juuri noihin pää-Pokemon-peleihin. Eikä no, kirja nyt ei ole sinänsä silleen muuta kuin vaan sitä perus japanilaista manga-tyyliä, että myös ottaen huomioon, että tämä myös ei olekaan niinku ne jenkkiversiot. Enkä ne ei ole millään tavalla sensuroittuja tai mitä tää on, ja tätä alkuperäistä artworkia ainoastaan vaan nämä nimet ja muut liikkeet on vasten eri asia. Pikatsut ja Ynixit. Tää on vaan tämmönen pikainen juttu, että tajusitteko? Pikachu. Let's see. Well, damn. Pun entirely intended. Tai jotain siihen suuntaan. No, artwork on ihan just semmoista, mitä voi nyt Japanimangalta odottaa, varsinkin tämmönen Pokemon-aiheinen. Ja itse kun olen ollut pitkäaikainen Pokemon-fani, niin tiedän, että joitakin kohti on vähän huono nähdä, mutta yllättävää kyllä, että toisin kuin pelit ja animet, niin tää osaa olla vähän, pikkusen vähän synkempi. Niin kun, no ainakin tälleen vähän plärätässä, niin jopa nämä jotkut evoluutiomekaniikat tässä mangassa on vähän oudompia kuin mitä peleihin ja animeen tulee. Joo. Kaikkien pelkäämä Lavender Town. No, ei olisi kyllä kukaan uskonut näkevänsä tommosta, edes peleissäkään, tai missään muualla.
Ja sitten on tietenkin tommonen. Taidan tulla todennäköisesti saamaan tästä jotain vihakommentteja, mutta ottakaa huomioon, että tämä on ihan alkuperäistä artworkia, että näitä ei ole muunneltu millään tavalla. Sitten on ja ainoa mikä mua vähän häiritsee tässä mangassa on se, että yksi Pokemon ihan oikeasti katkaistaan kahtia. Enkä tosiaankaan vedä tätä päästäni. Se taitaa tulla ihan niin vähän tommoista ja... Ouch! Pienemmät Pokemon-fanit voisivat ehkä sulkea silmänsä ja kääntyä hetkeksi poispäin. But anyway, kyllä tää on ihan hyvä sarja. Ja ajattelin kyllä hankkia ihan joka kirjan, kunhan niitä tulee sitten kuukausittain. Että nyt on tää ensimmäinen osa jo tullut uunista ulos niin sanotusti, että joo, ei mitenkään muuta erikoista. Mutta, no, tää oli nyt tämmönen kiva pieni katsaus tähän sarjaan, että seuraaviin kirjoihin sitten.